Moi! Ja mä tekisin nyt sen vaihtopetsi-videon. Eli mä vaihdan vaikka esimerkiksi tällaiseen. Tällaisen söpöön apinaan. Tästä täälläkään ei kuulu mitään vieteriääntä. Ja toivon siis yli kaiken sellaista kolliota, koska mulla ei oo sitä. Mä toivon koljeita ja mäyräkoiria. Ja sitten tiettyjä noita bandoja. Tässä on tällainen hieno apina. Tällainen todella hieno. Sitten mä vaihdan tällaiseen. Tää on siis mun eka petsi. Todella hyvä kuntoinen. Ei siis täällä on magneetti, sininen magneetti. Tossa. Sininen magneetti. Ja sitten tässä on vielä sitten tällainen. Täällä on tällaiset siniset silmät. Ja muutenkin mä haluan tähän sitten todella hyvän petsin. Siis todella hyvän petsin. Koska vaan on tällainen hieno ja harvinainen. Näitä saa harvis kaupassa. Niin mä toivon tähän sitten sellaisen kollien. Ja mä tarvin sitten osoitteet ja kaikki. Eikä tässä on sitten tää kolli. Sitten mä vaihtaisin tällaiseen ihanaan pölleen. Niin kato, että vai näy kovasti mua. Niin mä halusin vaihtaa tähän sellaisen luppakorvamäyriksen, sellaisen hienon, mikä on hyväkuntoinen. Ja tää on mun toinen petsi. Toinen joululahjoista petseistä. Ja sitten mä halusin vaihtaa tähänkin. Tähän todella hyvän petsin kans. Näitä tulee varmaan 10 tai 15 vaihtopetsiä. Mulla on petsejä yli 300. Ja sitten mulla on tällainen söpö banda, millä on tällaista kimalekukkia. Ja tää on todella hyvä kuntoinen, vaikka tää on tuolta yksi Nikkepetsiltä, niin täällä on vaan tuollaista. Mä oon tehnyt tollasen, mut ne saa kynsilakan poistoaineella. Noin hienoa juttua. Elikkä tällainen petsi, bandapetsi. Sitten mä haluaisin vaihtaa missä se nyt on? Tällainen petsi, tällainen jääkarhupetsi. Haluaisin vaihtaa tähän siis todella hyvä kuntoisen. Siis nää on todella hyvä kuntoisia. Nää kaikki mun petsit. Niin ehkä mä toivoisin, että te vaihtaisitte tähän näitä petsiä. Mä ainakin toivon, että mä saisin hyväkuntoisia petseitä, eikä mitään puoliksi rikkottuna petsejä. Anteeksi, mut mua näkyy. Mä oon tällainen tyhmän näköinen. En viitti näyttäytyä kuvaan. Mä oon tunti sitten vasta herännyt. Sitten mä haluaisin vaihtaa tällaiseen. En tiedä onko se härkä vai vuohi. Tällaiseen hienoon petsiin. Tästä on aika pitkä, mutta mä teen vielä videopostauksia. Tällainen hieno petsi. Tällainen tällainen. Tää on todella hyvä kuntoinen. Ostin tän eilen. Ja mä luulen tätä lehmäksi, kun mä haluan lehmän. Tällainen. Niin kuin Sukarpetsopilla on sellainen lehmä. Sitten mä haluan vaihtaa tällaiseen. Mulla on näitä oliskohan 2. En tiedä. Sitten mä haluaisin vaihtaa tällaiseen koiraan. Niin sillä on todella hyvän petsin kans. Eli mä näytän vielä sitten kertaalleen mitä petsejä mä haluan vaihtaa. Eli tässä on sitten tällainen petsi, en tiedä näkyykö hyvin. Tällainen petsi. Nää kaatus kaikki. No tää ei pysy hyvin pystyssä tällaisessa alustalla. Kyllä muuten pysyy pystyssä.
Sitten mä haluan vielä vaihtaa, jos joku haluaa vaihtaa, niin mä voin vaihtaa tällaiseen kilpikonnaan. Tällaisen kilppariin. Mut monia ehdotuksia saa pyytää. Eli tällainen kilppari. Eli kertaalleen vielä. Apinan tällainen todella hyväkuntoinen apina. Hyvänkuntoinen chilla. Pinkki. Hyväkuntoinen pöllö. Ja hyvänkuntoinen panda. Hyvänkuntoinen jääkarhu. Ja hyvänkuntoinen lehmä. Hyvänkuntoinen koira. Ja sitten vielä hyvänkuntoinen kilppari. Uskallaks mä näyttää mun naamaani? Kai mä uskallan. Eli mä oon tällainen. Mutta mä nyt sitten vielä lopuksi laitan vähän kerron vähän, että niin mulla on tulossa sitten videopostaus, kun mä menen tallille. Tai niin joo. Mä kerron siitä sitten lisää toisesta videosta, että miten se menee. Ja niin, että ja silleen, ja mä tykkään yli kaiken hevosista, kun huomaatte, tuolla on hevosia. Minnepäs mä tonne. Sitten myös koirista. Ja silleen, mutta joo, ei sitten mitään muuta.